Punavuori. Sadekuuron yllättäessä saa aikuinenkin juosta itsensä hengästyksiin paremmissa kengissä, eikä kukaan katso oudoksuen. Pienissä kahviloissa kohtaa silloin hymyileviä salkkumiehiä. He laskevat pöydälle märän sanomalehden, tilaavat kahvin ja ilmiselvän viinerin. Sade on taklannut ihmiset pois heidän normaalilta reitiltään. Toisella puolen kaupunkia pisarat koputtavat toimiston ikkunaan ja antavat tauolle alibin. Äkillinen sade saa minut aina kaivamaan laukustani kierrevihkon ja kynän. Vaistoan, että ilmiöt ovat nyt liikkeellä monilukuisina. Metsissä kohoavat esiin muikeat herkkutatit. Ja vielä yksi runo Helsingistä. Talojen kanjoni. Raitiovaunun alla sirkkelit leikkaavat raidetta. Jalkakäytävän kielekkäällä lapset leikkivät hippaa, tuuppivat toisiaan rekkojen vyöryessä ohitse. Ilmeetön väki vaeltaa rakennusten reunaa, ovelta ovelle, katse maassa tai näyteikkunoissa. Reunakivi on kämmenen korkuinen jyrkänne ja horjahduksen päässä lätäkkö tai pään irtoaminen. Talojen kanjonissa pauhaa metallinen koski. Liikennevalon väsymätön silmä punertaa valvomisesta.